Siellä latautuu vielä helluntapäivän kolmas video. Ja siinä on ainakin yksi video vielä helluntapäivälle laittamati, että mä olen tässä nyt jo toista vuorokautta odotellut, että mä saan tämän reaaliaikaan. Tässä nyt venyn kello jo 11. Ja mä olen edelleen tässä jumitilanteessa. Mä olin muuta ruokaa kuin nää pähkinät. Kolmas päivä tulee eläke. Tämähän laitutan. Ja tää on elävää ravintoa, jumalauta. Luulisin, että tässä on kuitua, mutta ei tule paskaa juurikaan ulos. Helvetin. Tuletkaa tekin jumalauta. Menkää Lidlin asiakkaaksi, sieltä löytyy. Mä en siedä lihatiskeä ollenkaan. Minä olen kasvissyöjä. Tekin kasvissyöjiksi, niin ei tule peräsuolen syöpää eikä monia muitakaan syöpiä. Syökää terveysravintoa. Ei tarvitse ostaa vitamiinipilleitä, kun syötte kasviksia runsaasti. Syötte niin paljon kuin jaksatte kasviksia ja ihmettelet, että perkele, kun ei paskaa tulla, vaikka syö koko ajan. No niin, mä oon tässä pattitilanteessa, että mä monta päivää odotin, että tulee Elisa Vihteeltä korjaaja, kun ei näy televisiossa peruskanavat, eikä siinä. Hän sen sitten korjasi sieltä peruskanavat näkyi ja mä sammutin television. Ja kun mä sen uudestaan syrjelin, ei näkynyt mikään kanava, pelkästään ääni kuuluu. En mä perkele maksa sitä käyntimaksua, kun kerran soitin sinne ja sieltä piti äijän tulla tänne. Muutama päivä sitten, perjantaina vissiin tai torstaina, nyt on maanantai. Mutta olen osamaksulla nyt kuitenkin, kun olen aika persaukinen mies, niin sieltä pitäisi tulla taulutelevisio ja uusi kännykkä. Mä olen ollut viikon varmaan jo ilman kännykkää, kun olisi täytyisi tietää, että huomenna äiti täytyy, on syntymäpäiväkin äitillä. Mutta siinä on se rintasyöpä, että onko se nyt jo leikattu. Mä olen uutis pimenossa, mutta kyllähän mä näin, siis tiedän, että hyvin siinä kävi. Mutta hänellä on huoli siitä, että kun ei saa poikaan yhteyttä. Minä saan yhteyden, keneen mä vaan haluan. Mä olen semmonen mies, minä olen mies. Olenko minä mikään mies vai hermafrodiitti. Tää mulla miehen sukupuolikyvystä on tosi vaatimattomat sellaiset, mutta mä olen päättänyt nyt, että perkele. No se 8 vuotta on ollut pillua, mutta nyt rupeaa jo ihohuokosista tulee sperma ja viime yönä näin niin kaikki aivan ihanimman unen kuin astraalitasolla eräs. Nainen tuli ja meillä oli niin voi vittu, kun me naitiin, saatana. Ja se oli yhtä sperman ilojuhlaa. Paras kasvovoide sanoi Tapetus Liorkin Kekkoselle, että kun vedät kasvoille. Mutta kun ei se Kekkoselle antautunut, mutta Tapio Rautavaaralle taisi niin tehdä, niin Kekkonen ei koskaan kutsunut Tapio Rautavaaraa linnan kutsuille. Sen verran vittumainen mies oli, että kun Tape katteli, että tuosta on olympiavoittaja keihässä ja vielä perkele sitten jousiammunnassakin taisi tulla jonkun sortin mitali, että siellä oli rima vähän korkeammalla kuin perkele joku urki, joka sisäjalkaa hyppäsi 2 metriä melkein silloin nuorempana. Niin, se on kovaa valuuttaa se Pitkäniemet ja muut keihäsmiehet, niin kuin minäkin olen keihääheittäjänä menestynyt Suomessa. Ja se on kova suoritus, kun kaikki haluaisi olla hyviä keihäsmiehiä, mutta minä olin paras nuorempana. Nyt
kun sain pillua ja urheilu jäi. Pillussa mä oon tykännyt niin perkeleesti nuorempana. Mä oon ollut vähän selipaisissa se, mutta nyt minä aion perkele, mun mahlani virtaa taas niin kuin noissa koivuissa. Niin minä antaudun, nyt minä luovutan tämän taiston. Mä olen sukupuolienergiaa nyt jalostanut korkeampiin henkisiin keskuksiin ja ne on kaikki auki. Ne on persekin ihan auki. Sieltä se lähtee perseestä, se lähtee. Siellä on perussakra perseessä. Sitä voi hinkata sitten anuksienkin sitä melaa, jos sillä tuntuu, mutta mä en tykännyt ollenkaan siitä, kun se ensimmäinen tyttöystävä työnsi kynttilä mun perseeseen ja halusi anusseksiä, niin mä en kyllä kokenut sitä ollenkaan, että se minulle niin olisi niin semmoista kiihottavaa. Ennen mä oon tykännyt tuossa suihin osassa, niin kuin kaikki mun naisystäväni ovat siinä lajissa olleet erittäin taitavia ja ahneita. Sillä mitä nainen voi parasta, mitä miehelle voi tehdä, niin ottaa suihin. Esileikkinä suihin. Ensimmäinen vasenkives lähtee sinne suihin minuutissa. Sitten mies pystyy takomaan sitä kosteita vuluvaa vaikka puoli tuntia ja pidättelee sitä toista kivestä. Ja sitten täytyy nyt ymmärtää, että esileikissä, jos nainen on halukas, niin sinun on torttu valmiiksi märkänä. Ei sitä tarvitse miehen mitään esileikkejä. Nainenhan on nympho luonnostaan. Se haluaa munaa, mekkoa, heera tiiden. Jos ei sillä ole muuta, niin sillä on keissapallo perkele vakinassa. No, lisääntyä täyttäkää vaan. 30-vuotiaaksi miehen pitää astua tiineeksi niin monta vosua kuin kerkii ja viittii. Nauttimatta juurikaan sitä perseksessä, kun joutuu hommiin. Olisi muutenkin tekemistä nuorilla vielä kuin nussia kaikki naiset. Toiseksi sulle tämmöinen seestinen ikä sitten, niin kuin minullakin, että ei tarvii enää lisääntyä ja täyttää maata, mutta kyllä mä nyt voisin ruveta, nyt kun mä olen vähän kypsempi noin muutenkin, niin ei se olekaan niin tärkeää, että mä laukeen naisen suuhun. Tai kyllä se ensimmäinen satsi täytyy vetää sinne, mutta sitten mä keskittyisin siihen hellyyteen ja löytäisin kaikki akupunktiopisteet, mitä lipaisemalla löytyy. Naisella on 5 miljoonaa G-pistettä. Ei siinä riitä ihmisikä niitä kaikkia hiplaavaa. Mutta mitä pieni hellävaraisempi kosketus, niin sen suurempi vaikutus. Yrittäkää nyt ymmärtää saatana panomiehet, että se ihmisen suuri lihas, pakaran lihas, niin ei se ole tarkoitettu nussimiseen. Ja naiset katselee hyväperäisiä miehiä. Ja ajattelin, että toi varmaan jaksaisi nussia mua oikein niin kuin helvetti hirveellä mealla nussia mua, nussia. Mutta pakaralihaksella on ihan toinen merkitys, johon en nyt tällä kertaa paneudu. Sillä, no, olet ottaa vähän tuota vettä taas tuosta. Olet viiniä, sinä vesi. Muutut viiniksi. Tiibettiläinen keino. Sorranpäistä. Nämä muuta vesimolekyylit viiniksi. Tää tulee niin oisti Jumalaan. Jeesus vainaa muistoa kunnioittaa, eikä kaanaa jäisä. Vaati siitä, että perkele, viiniä riitti ja kaikki oli humalassa ja iloisia. Sillä viini on jumalten juomaa ja se saa, kun me ollaan kaikki jumalia, niin juokaa me viiniä joka päivä. Ja sitten jos sitä kannabista laillistetaan, niin poltetaan tötsyt perkele joka päivä ja ollaan kaikki onnellisia ja rakastetaan toisiamme ja rakastetaan kiviä ja kantoja ja koivuja ja mäntyjä ja
hyttysi ja kimmi ja perskärväsi. Jaha, nyt kuuluu pimpeli pompeli, eli siellä on nyt latautunut taas joku video, eli mun täytyy mennä laittamaan se nyt YouTubeen ja Facebookiin. Ja näitä videoita voi tulla tänään 50 kappaletta, ellei pikkuhiljaa tänne Janne pitäisi tulla tänne, joka kanssa eilen nämä viinit hommattiin, niin mä panin viimeiset rahat viiniin tähän, että mitä vettä ole. Mulla on viiniä jääkaapissa, niin viimeiset rahat siihen, mutta kyllä kannatti. Niin Janne pitäisi tulla tänne, ja Pekan pitäisi tulla tänne, ja sitten ex-vaivon pitäisi tulla tänne tyttäreni kanssa, ja mun esikoispoja pitäisi tulla tänne tänään, ja sitten pitäisi tulla toi taulutelevisio ja kännykkä, ja sitten taisi tuonne kirpparillekin vielä tuo yksi kaiutin tuosta vielä. Mutta nämä kaikki hoituu sillä välin, kun nämä latautuu hitaasti. Toi läppäri on liian tehoton tähän mun tämmöisiin valtaviin suurproduktioihin. Että jos joku haluaa välttämättä lahjoittaa mulle tehomyllyn, niin sitten rupeaa tulemaan perkele. Ja kun me ruvetaan tekemään oikein, jonain päivänä vielä Pekan kanssa tehdään oikein käsikirjoitusvideoon, tehdään, osallistutaan jonnekin lyhyt elokuvafestivaaleille. Mehän ollaan molemmat taitavia laulajia, muusikkoja ja imitaattoreita ja siis, ja meillä on helvetisti kytkentöjä, että te ei tiedäkään vielä mikä mies on Pekka. Pekka Tenhunen, jos joku nyt kuuntelee, niin Pekka Tenhunen on täällä Tsarpakissa ollut 4 vuotta piilossa Helsingin pusuja. Hänellä on aikamoisia kytkentöjä, eikä ole kyse mistään taviksista. Ja niin on minullakin kytkentöjä ihmisiä, jotka eivät taviksia, mutta mä olen elänyt täällä hiljaisuudessa masentuneena 5 vuotta perkele. Sairastanut maanisteperiöksistä tautia. Ja viimeinen vuosi tossa, niin mä en käynyt ulkona kertaankään. Käynyt ulkona vuoteen. Paitsi ex-vaimon kyydillä kauppaan. Eikä se muassa kauppa vielä, kun maksoin aina 20 euroa joka kerta, kun meni se Reimu kauppaan. Mutta nyt. Mulla on 10 kiloa paino pudonnut 152 ja tavoite on 1. joulukuuta, kun täytän 60 vuotta, niin painaa 110 kiloa. Ja siinä vaiheessa on, että mä nostan itselleni vaatteita. Sillä eihän mulla ole vaatteita, kun ei mikään mahdu päälle. Sen takia mä olen aina alasti videolla, kun mulla ei vaatteita, kun mahtuu päälle. Ei löydy halvamarketeista 17XL:n puseroita. Mä haluan pörkärän puun päälle ja lähteä tuonne vähän fiksumpiin porukoihin. Ja mulle puhuu siis rumat vaatteella koreille, mutta mä olen komea saatana tämmösenäkin. Saatana, haistakaa paska perkele kuvainpalvojat. Voi vittu mä vituttaa, kun ei. Ei se taulutelevisio, saatana, tuu millään tänne. Mulla olisi muutakin tekemistä, kun tässä vaan päivystää, 4 päivää päivystää, että joku tulee eikä kukaan käy. Tännekin piti olla ryyppäämään viiniä tänne, mutta ei kuulu sitäkään. Niin mulla on muuta sitten kuin 3000 kaveria, johon Helsingissä valitsi vähän hienompaa väkeä, akateemisia siis. Sieltä joukossa voi löytyä joku oikea kaveri, jonka kanssa pystyn kommunikoimaan, kun täällä Nokialla ei ole akateemisesti kouluttuja ihmisiä. Tampereella olisi, mutta mä en siellä 25 vuoteen käynyt. Ja Hämeenässä oli mun sosiaalinen verkosto, kun mä oon sieltä kotoisin, niin mun kaverit, mutta ne oli vanhoja äijä ja kuollut kaikki.
Mutta mun on aika ruveta solumaan kontakteja kaltaisiin ihmisiin. Siis mä olen aika älykäs ja viisas mies, mutta mulla ei ole vertaisryhmää. Mä koko ajan Facebookin kautta itselleni vertaisryhmän. Siellä on aika perkeleen hyvä porukka mulla. Mutta kun mulla ei ole aikaa, siinä vaiheessa kun rupeaa olemaan 2000 kaveria, niin ei enää pysty seuraamaan sitä päivän tuotosta, mitä parhaimmat sisällöntuottajat tuovat esille. Se on pikaselausta, mutta se vaatisi, nyt kun rupeaa 3000 kaveria olemaan, niin enhän minä voi pelkästään pikaselata, siis koko vuorokausi menee pikaselaamiseen nähdäkseen kaikki ne, ja sitten vielä joku tökkää siinä. Niin ei vittu on mulla muutakin elää kuin Facebook, mutta siellä on ihania ihmisiä ja teille minä haluan sanoa, että rakastakaa itseänne niin kuin minua tai oliko se toista päin. Moro!